No jaa, hyvät ihmiset. Tässä olisi nyt tarjolla ulkoilma jääkiekkoilua. OKK, IHK, se oli se joukkueen nimi, tää valkoinen. Tää mun kundi on 23 numero. Siellä nyt meni IHK-kaverini jäähyllä. Eli tässä nyt kun sormet on jäässä, niin yritetään selviytyä pienestä videopätkästä. Katsotaan, tässä on tämmönen meininki. Jaha, siinä maalevahti otti varman päälle. Kehottaisin ihmisiä. Jaha, tossa on mun poika. 23 numero. Kehottaisin hyvät ihmiset katsomaan jäätä tarkemmin. Ei minkään sortin viivaa ei löydy kentältä tarjolla kellekään. Eli tässä nyt mennään niin kuin vähän niin kuin mutu tuntumalla, että paitsion ja kahden viivan syötön maalinkin takia ihan hyvin on selvitty tähän näin. Eli pelitilanne on, jos nyt en väärin muista, 4-3 OKK:lle. Jaha, uudet miehet jäälle. Täytyy vähän varoa. Täällä kiekko pomppii välillä sinne ja välillä tänne. Mut ylivoimalla on tää vihreä joukkue, eli OKK. Katsotaan, tuleeko. Ei tuu. Tässä otetaan rauhallista. Ai, nyt tuli hieno passi. Oli ihan nappisyöttö. Ihan nappisyöttö. Sanotaan näin, että jos minä olisin ollut kentällä, mä olisin tehnyt. Mä olisin laittanut mieluummin ton riman kautta se tonne sisään. Okei. Okay. Jaha. Mikä oli syy? No siellä tehdään vaihtoa vielä. Täytyy sanoa, että Oi. Hei, nyt siellä on niinku vähän liikaa pelaajia. Hei. Mennään nyt sinne häpeämään vähäksi aikaa, niin pääsee peli jatkumaan. Sieltä tuli rannari siniviivalta. Hauskan näköistä tää peli kyllä. Ja täällä on nyt niinku, kerrotaan tästä kelistä, tässä on kevyt tuuli tuolta tältä puolta tuonne toiselle puolelle, niin semmonen ihan kevyt. Mutta mitään ei tule taivaalta alas. Ja täytyy sanoa, että semmonen -2-3 ehkä. Et silleen, että seisot paikalla, niin varmaan jäädyt. Ja kerrotaan nyt vielä, että OKK on kaksi kentällistä porukkaa. Täällä IHK:lla on sitten vähän enemmän kavereita vaihtoaitiossa. Ah, siellä taas Juunatan tulee. Ei tullutkaan, ei se ollutkaan Juuna. Se on niin samannäköistä. Ai, kuin hyvin riisti. Ai, siellä oli niin hyvin kyllä yritti vielä syöttää, mutta katsotaan, onkohan. Niin, tässä nyt tuli esille tämä paitsio hässäkkä. Että näin se vaan on, että oliko paitsio vai ei. Päätelkää te itse. Mutta kyllähän tää tästä ihan kiva match on ollut. Mä nyt on tullut tähän kakkoserään ja ihan hauskan näköistä pelailuahan tää on ollut. Pari pahan näköistä taklausta on tapahtunut, mutta ei se kummempaa. Vähän tämmöstä ulkoilmakiekkoiluahan tää on kyllä, että mutta onhan tässä vauhtia ja tilanteita. Ai, kun oli hyvä tilanne. Nyt oli kyllä hyvä, mutta ei erittänyt. Mulla on oikean käden sormet jäässä. Et kiitokset säänhaltijalle. Tää on tätä. Papan helvetin hyvät hanskat jäi bussiin tässä muutama viikko sitten. Vedetään tämmöisillä reijällisillä vanhoilla raksamiehen hanskoilla. Aha, nyt meni tarkennus. Panna tarkennuspiste tohon noin.
Nyt se tarkentuu. Jää! Nyt tullaan. Ai, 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 nyt on mesta raitti puolen. Ei jo, menihän se sinne. Olihan se siellä. Saikohan Juunatan syöttö? En tiedä. Mutta täytyy sanoa, että hieno maali. Hieno tämmönen niinku lopetus. Riman kautta vissiin se taisi mennä. Ei tota maalivahtia nakerra. Pelannut kuulemma OKK:ssa ennen. No. Tätä on vielä hetki vielä, kun Juunatan tulee tohon noin. Niin. Jaha, otetaan vähän etäisyyttä näistä. Kun ne tulee tähän, kun ei tiedä yhtään kiekosta ja mailoista, kun ne tulee tosta. Me ollaan näin lähellä tätä laitaa, eli mulla on metri tohon laitaan. Mutta... Joo, kato, että onks mulla salama päällä, mutta ei oo. 6 minuuttia kuvattu ja yksi maali nähty ja... Silleen. Tää on vähän huono kuvakulma, mutta mä en ota nyt sormia tähän näin. No ihan jäässä, että en lähde zoomaamaan nyt. Mä saisin kyllä zoomattua kyllä tosta ääninappulasta, mutta ei jaksa nyt edes. Nyt tulee taas hieno tilanne. Tässä on nyt semmonen 2-1 ehkä. Nyt tuli, vähän taakse tuli. Aiku hyvin antoi vielä takaisin. Ai nyt on, ei oo pääsemässä läpi, ei oo. Oli helppo. Vähän kun ottais marja tai karkki pois tuota pikkulapselta, että tälleen niinku jouluaattona. Niin helppo se oli, että... Nyt on 2-1. Siinä on Juunatan tossa vasemmalla nyt, niin katsotaan. Nyt siinä on 3-1. Katsotaan mitä Juunatan tekee. Juunatan teki maali. Ei huono, jäätä pitkin. Eikö nouse, poika? Ai, siellä on toi ilkeen näköinen lapan malli nyt mailassa. Se semmonen niinku gyro-mallinen. Semmonen, missä on niinku kärjessä on semmonen peili tai käyrä, vai miksi ne nyt kutsuu sitä. No mut saatiin Juunatanin maalikin tähän näin. Onneksi mä nyt en ihan lopettanut, mutta se oli 3-1. Aika helppo. En tiedä mitä tossa IHK-kaverit tota kämmäili, että... Oliko pitkä vaihto alla? En tiedä. Ei chilleen, mutta nyt pannaan kyllä lopetus. Nyt menee jo jääks tää homma, niin... Ei chilleen.